Jes. Tänään vaihdetaan tai katsotaan, jos saadaan vaihdettua, niin laturi. Laturi. Laturi on tuolla noin. Tuolla. Tossa tommosessa helpossa paikassa. Ja. En oo vittu elässäni vaihtanut. Ja yleensä kun mä rupean jotain tekemään, niin kaikki menee jossain vaiheessa päin vittuun. Et jollei muuta, niin loppukiristyksessä joku saatanan pultti katkee. Ja tänään käytetään Fordi omaa tunkkii. Kun mä en oikein uskalla nostaa. Se vitus se mahtaa olla. Onko se toi reikä tossa? Se voi olla toi. Oh. Katsotaan tuleeko tästä hevon vittua. Eihän sit tuu hevon helvettiäkään. Tästä tänne tämmönen paska. Saatana yhtäkään vitun pultti sano vielä auki ja vittu hermot ihan vitun riepaneen. Perkeleen. Vittu, otetaan ilman tätä saatanan paskaa. Joo, ja sen takia mä olen säästänyt tän tähän, että tulee pimeä, kun ettei oo sitä varaa, että aurinko heikäsis. Me säästetään tämmöset nopeat ja kivat hommat sitten iltasen, eikä niin kuuma sit nyt päivällä, ei kun se siellä. Ja sit on jännä, että painut saatana pellit kesään. Vittu, it's moving. Äänikin menee. Terve! Vittu mitä paskaa. Joo. Nyt on tunti mennyt ja mulla on tämmönen saatanan viritys täällä näet. Helvetti. Vittu mitä paskaa. Ilta tästä. Joo, ja täällä on tosiaan 3 pultin kanssa kiinni. Tommonen juttu. Luukku. Jännät ne kaksi on. Tänään on 10 ja tuo varmaan 8. Niinku miksi? Jes, nyt on taas mennyt 2 tuntia sit edellisestä. Tää saatana pakosarjan paska piti ottaa pois, kun et sä saatana muuten vittu näet tonne yhtään mitään. Ja tuolta on toi hihna otettu löysäksi. Mä olin ihan saatana sataa, että varmaan mä en saa pistettyä enää takas sitä paikalle. Vittu tämmöstäkin saatana paskoi. Tästä saatana trötö saada tästä pois näin. Niin tää. Kyllä tää yks vitun perkele. Ostakaa Tesla saatana. Tämmöstä saatanan putkenpätkää mä oon koittanut perkelee 3 varttia ottaa pois. Jumalauta se vittu menee hermoon.
Huhhuh. Vittu sentään. Sitten on perkeleen paskan pari johtoa, 3 pulttia pois. No niin. Siis se saatanan paska nyt on. Toi vitun sähköliitin. Tämä malauta se oli hankalasta paikassa. Voi vittujen kevät, mä sanon tämmöstä vitun paskaa ja tuu perkeleen peltiin. Vittu. Oho. Ei oo koko vittu 3 tuntia mennyt saatana tähän perkeleen paskaa. Oho. Jes, siellä on uusi laturi nyt paikallaan ja saatana ton lämpöpaskan kanssa on kyllä vittu saanut säätää. Se on niin